Näin tullaan jälleen tuolle viimeiselle kierrokselle, ero Räikkösen ja Alonson välillä. 1,5 sekuntia kun lähdetään viimeiselle. No nyt se meni. Se menee viimeisellä kierroksella, ei voi olla todellista. Voi yhden kerran se menee siinä. Räikkösen voitto räjähtää, se räjähtää viimeisellä kierroksella Euroopan GP:ssä. Oikea eturengas lentää taivaan tuuliin ja Fernando Alonso menee menojaan. Alonso voi rauhassa vilkutella yleisölle, ajaa tämän kilpailun voittoon kaikessa rauhassa. Siinä on Kimi Räikkösen auto, se riski, se taistelu. Se päättyy tähän, se päättyy. Eikä kuinkas muutenkaan yksi kierros ennen maalia näin dramaattisella tavalla. Tää nyt oli valitettavasti niin vähän odotettavissa, vaikka me toivoimme loppuun asti, että näin ei kävisi, mutta en tiedä, oliko ne 2 ylimääräistä ekskursioita Kimille, jossa hän ajoi tuolla hiekalla, niin sitten osa syyllisiä tähän näitä. Oliko se, että jossain vaiheessa jarrut eivät kunnolla toimineet, mutta ja ei tässä muuta voi sanoa, ja loppupeleissä niin todetaan, että onneksi ei ainakaan tossa kohtaa ulos, jossa Kimille tapahtunut mitään muuta kuin toivon mukaan